Sanni Leino, myyntivalmentaja, social selling -valmentaja ja Tinglingin Euroopan myynnin vetäjä. Digiajan arvonluonti myyntityössä oikeastaan se tärkein asia, mitä ymmärtää, että nyt on asiakkaan aika. Ja se, mitä ennen tapahtui, että arvoa luotiin tavallaan siihen myyntiprosessiin, nyt se pitää luoda asiakkaalle ja asiakkaan tapoihin ostaa. Se on niin kuin se fundamentaalinen muutos, mikä pitää ymmärtää. Mä luon itse arvoa asiakkaalle oikeastaan, mä yritän tehdä sillä lailla, että mä vähän niin kuin monistaisin itteni myös sinne niin kuin digitaalisiin kanaviin. Kun mähän voi tietää, että milloin asiakas kohtaa missäkin kanavassa minkäkin informaation, niin ainoa mitä mä voin tehdä, niin yrittää olla arvokas jokaisessa kohtaamiskanavassa. Et sen takia niin kuin tavallaan se panostus, kun me vihdoin kohdataan niin kuin kasvotusten, niin silloin mulla pitäisi olla enemmän valmistautumista, enemmän tietoa, mutta toisaalta, jotta me päästään edes siihen tilanteeseen, niin mun pitää pystyä luoda arvoa sille asiakkaalle, kun he etsii sitä omaa informaatiota ennen kuin me nähdään. Jos arvonluonti tavallaan ei ole muuttunut, tietenkin siinä mittakaavassa, että ainahan hyvät myynti-ihmiset on osannut luoda arvoa asiakkaille, mutta toisaalta se on muuttunut niin, että meidän pitää pystyä tehdä sitä aiemmin. Eli enää ei voi ajatella niin, että kun me sitten saadaan se asiakas käymään, niin silloin se tapahtuu se niin sanottu arvomyyntiprosessi, vaan se alkaa paljon aikaisemmin. Koska asiakkaat on itsenäisempi ostajia, niitä on yhä enemmän niitä päättäjiä siellä, niin sen takia myyntimiesten pitää ymmärtää, että meidän pitäisi osata tavallaan hyödyntää teknologiaa, erilaisia kanavia, että me ollaan läsnä siellä, mistä se asiakas aloittaa sen ostopolonsa. Ei pelkästään siellä, kun me vihdoin kohdataan. Ja totta kai, jos me valmistaudutaan etukäteen niin kuin entistä paremmin, niin kun me kohdataan, niin silloin on pare oikeasti. Sulla on niin kuin one shot only. Ja silloin pitää pystyä tuottaa se arvo sille asiakkaalle, että hei, tämä tapaaminen oli järkevä, eikä vaan minä lähtöisistä. Eli asiakas ensin. Sosiaalinen myyntityö mun mielestä se on tosi pinnalla, mutta toisaalta siinä on yksi asia, mikä melkein ymmärretään väärin. Eli sehän on tullut myynnin lähtökohtista nimenomaan yksi sana, määrittää se aika hyvin, se on similariteetti. Meidän pitäisi löytää jotain sellaista, mikä meidät yhdistää, jotta me voidaan rakentaa luottamusta ja meidän välistä suhdetta henkilökohtaisella tasolla syvemmällä. Ja tähän sitten liittyy tietenkin monenlaiset asiat. Erinäköiset uudet kanavat, digitaaliset, sosiaaliset työkalut ja se, että se asiakkaan niin kun suhde on tärkeämpi kuin yksittäinen sopimus. Se on niin kun siinä ytimessä. Sen jälkeen tulee vasta erinäköiset sosiaalisen median kanavat tai sisällön tuotanto tai muu asia. Mutta se, mikä pitää ymmärtää, on se, että se suhde on se kaikista tärkein osa siinä koko prosessissa. Ja siitä lähtee se varsinainen, niin kun asiakassuhde syntyy, siitähän se arvonluonti vasta niin kun alkaa. Tuossa selling on, miksi mä lähdin tekemään sitä, niin se on tehokkaampaa, asiakastarvostavampaa ja tavallaan se antaa sulle paljon enemmän mahdollisuuksia kuin aikaisemmin. Jos mietitään nyt, että meillä on enemmän tietoa kuin koskaan ennen. Tämä on parasta aikaa myynti-ihmiselle. Meidän vaan pitää pystyä myyjinä ymmärtää se, että se ei ole enää niin kuin, myynti ei ole sun juttu, vaan se on sen asiakkaan tai asiakasorganisaation tapa. Ja silloin kun me lähdetään tekemään näitä, totta kai se vaatii muutosta. Se vaatii muutosta siihen, että tavallaan me ei kiiloteta tästä omaa myynnillistä tapaamme, vaan me oikeasti vähän asettaudutaan myös sinne epämukavuusalueelle tutkimaan ja kysymään asiakkaalta, mikä on se tapa, millä sinä haluaisit, että sulle luodaan arvoa. Puhutaan niin kuin mitä digitaitoja myyjä tarvitsee. Ne on hyvä tuoda rinnalle. Mun mielestä digiaikana tarvitaan digitaitojen lisäksi myös tunnetaitoja. Eli silloin kun me vihdoin kohdataan, niin on pakko oikeasti ymmärtää se tunneälyn merkitys tässä tilanteessa. Koska se taas linkittyy hyvin vahvasti näihin digitaitoihin. Eli totta kai sitten taas missä monet on tällä hetkellä vähän jopa sanotaan pulassa, monet myyntimiehet, niin teknologiset työkalut ja niiden ymmärtäminen tavallaan ei sinne niin kuin ihan syvälle mentäessä, mutta se, että mikä on olennaista. Eli että sä ymmärrät käyttää niitä kanavia, missä se asiakas on läsnä. Siitähän se perustuu. Eli ei, lähtökohta ei ole se, että sä opit jotain työkalua tai teknologiaa sen takia, että se olisi sulle hyvä asia, vaan sen takia, että sä ymmärrät sitä asiakasta paremmin.